Moikka. Mä teen tän ääneen mun suomen kielen taito. Mä teen tän ääneen puhuttuun muotoon, jotta sun ei tarvitsisi lukea mun tekstiä, ja tässä se tulee. Jotenkin, koska me ollaan laiskoja ihmisiä, niin ei tarvi tekstiä lukea. Eli siis mun nimi on Konstantin Nikkari, moi. Mä olen tulossa Suomeen pariksi viikoksi nyt maanantaina, eli 7.7. Ja mä teen koskettavia tarinoita ihmisistä. Ja mä haluaisin tehdä tämän videon mukaisen, mikä nyt pyörii tässä taustalla. Ja koska mun höpötys kestää pidempään kuin tuo 30 sekuntia, niin mä sitten pistän kaikkea muutakin Raccoonboxin nimissä tehtyä kamaa. Raccoonbox on siis mun yhtiö. Niin mä haluaisin tehdä ton videon tapaista asiaa sun kanssa. Ja tuossa videolla Viatchak, joka on siis Ukrainassa, täytti mulle ja antoi mun maistaa espresso tonikkiä. Ja se oli niin sairaan hyvä, mä ihastuin siihen, että me tehtiin siltä istumalta tollanen makea video, missä näytetään just, että miten se taito tehdään. Ja Viatchak siis heitti sitä veistä ilmaa ja otti siitä kiinni ja se teki makeat liikkeet. Ja mä ajattelin, että Suomesta löytyy ihan varmasti yhtä lailla tämmöistä kädentaitajaa tai liikkujaa tai dynaamista tyyppiä. Eli jos sä osaat, jos oot barmikko, osaat heittää pulloja tai osaat ommella esimerkiksi nahasta hienoja laukkuja tai liikkuu hienosti, kiipeillä puissa, mitä Suomessa voi tehdä, kalliokiipeillä, tanko, tanssia, ihan mitä vaan, mikä tuntuu niin kuin sun jutulta, ja sä haluaisit tehdä sitten tommosen dynaamisen, lyhyen, makeen video, missä sä esittelet sun taitojas, ja mä totta kai esittelen mun kuvaustaitoja ja editointitaitoja, ja yhdessä me taidokkaasti luodaan tommonen tuote yhdessä. Niin tän mä haluaisin tehdä. Ja mä olen siis Lohjalla tän ajan ja Turussa, ja tarvittaessa myös Helsingissä, jos sä oot siellä. Eli käytännössä Lohjan alueella, sanotaan nyt näin, muutama 10 kilometriä, 50 jotain, ja Turun alueella saaristo, ai vittu, se on mahtava, hieno paikka, niin sieltä alueelta. Meni mun lupaus ohi suu, koska mä en lukenut tekstiä ollenkaan, mutta toivottavasti tästä tuli jotenkin eläväisempi juttu. Yksi juttu, mitä mä haluan tuosta tekstistä kertoa, että mä laitoin botille sen tekstin ja sanoin, että voit sä katsoa oikeakielisyyden tästä, ja sitten botti sanoi mulle, että siisti juttu, että kaikki näyttää ihan ok. Muista vaan, että suomalaiset voi olla vähän varautuneempia kuin amsterdamilaiset tai brysseliset ja no shit. Et varmaan vähän eri juttu, mutta hei, nyt on Suomi. Suomessa on lämmin ja ollaan mukavan kelin äärellä ja mä oon tosiaan aito ihminen, niin tästä tulee hyvä juttu. Moikka!